legs. Kan. Nee. Is. Zitje. Goed. Legs. X. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. Legs. 2. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 3. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 4. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 5. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 6. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 7. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 8. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 9. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 10. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 16. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 12. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 13. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 14. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 15. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 16. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 17. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 18. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 19. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. Postgemen. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. X. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 2. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 3. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 4. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 10. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 12. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 17. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 18. X. Legs. Kan. Nee. Is. Goed. Zitje. Legs. 9.
X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Kolm. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Nee. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Is. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Goed. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Zit. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Nee. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Kolm. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Nee. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Is. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Goed. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Zit. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. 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 X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Kolm. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Nee. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Is. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Goed. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Zit. X, X, K, nee, is, goed, zit, rechts, rechts. Rechts.
Kaks. Kolm. Neli. Viis. Kuuskümmend kuus. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, seitse. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kaheksa. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, üheksa. 69. Neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, 70. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, üks. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kaks. Kolm. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, neli. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, viis. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kuus. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, seitse. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kaheksa. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, üheksa. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kaheksa. Üks. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kaks. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kolm. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, neli. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, viis. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kuus. Üks, kaks, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, seitse. Üks.
kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kahdeksan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, yhdeksän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yhdeksän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kaksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kolme. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Viisi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kuusi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Seitsemän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kahdeksan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yhdeksän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yhdeksän. 100. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kaksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kolme. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Viisi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kuusi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Seitsemän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kahdeksan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yhdeksän. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. 10. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Yksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kaksi, yksi. Kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kaksi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Kolme. Neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Viisi. Aika läpi. 1.
üks lisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. See oli 115 Navy Sealsi. Head päeva.